Se olisi sitten luupäivä. Ehkä kerta viikkoa menee tämmösiä. Tää on tämmönen 3 kierroksen homma. Mutta eihän siinä jäsenet näyttää siltä, että meidätkö pitkäkin vielä höpöttää vai saataisko me tavaraa jakoon? Saadaan me tavaraa jakoon. Saapa nähdä millainen älämölle alkaa. Se on ihan hyvä. Hyvä ratkaisu. Meinaatko mahtua? Niin minä vähän arvelinkin, että nyt ollaan ongelmissa. Noin. Äijille. Minkä sä haluaisit? Ai sen. Selvä, sinne lähti. Siinä ei kauan koppikolis. Miina, moi! Mitä sais olla? Mikä olisi hyvä? Sekö? No siitä. Ei kuvaa. Mä menee luitten matkassa yleensä pikkunen rasvaköntti. Nämä on nyt niinku leikkuurasvaa, haskivuurihommia. Ne lähinnä sen takia, että kuitenkin meille aika olennaista tämä rasva. Diesel, katoppa täällä olisi ekstrat. Niin on aika olennaisia nämä leikkuurasvat silleesti, tai rasvan syöttäminen ympäri vuoden, että se keho niinku koiralla älyäisi sen rasvan käytön. Sitten kun syksyllä ruvetaan reenaamaan ja syöttää enemmän rasvasta tavaraa, niin ei tarvi ruveta kehoon siinä arpomaan, että mitähän sitä nytten tuli sitten. Pidetään jonkunnäköistä rasvan käsittelykykyä yleensä pientämään luupäivin. Mitenkä se mahtaa olla äiji? Täällä olisi tämmönen. Ai kyllä se käy. Onko hieno päivä? Tänään on kaikkia hyviä. No niin, luuthan on hampaita varten. Miksei sinne nyt ole vähän muutakin tietenkin, mutta ennen kaikkea ne on hammashommia. Rasvat oli ihan vaan sen takia, että pysyy rasva-aineen vaihunta käynnissä. Sitten me tarkistellaan veht. Te jakilla. Oliko hyvät? Hampaat on pesty ja ai kesken vielä. No mene tekemään. Ei kuule tarvitse jänskittää tätä. Hampaiden pesu kesken, niin yksi tulee höpöttää joku vitun vesuikannon. Kaikkia ne saatana leipä elättääkin. Joo. Ei mosku. Pannaanko vettä lisää? Sulla se on vähän tapana juua aika paljon. Sitä me pannaan vähän enemmän, vai mitä? Eikö ymmärrä? Se on kamera. Me pärjätään sille. Ai ei välttämättä pärjätä. No ne vähän epäilyttäviä, me tiedän.